täytyy sanoa, että kyllähän se tuntuu aika magealta alkuvaiheessa. Sitten siihen ajattelee, että siihen liittyy sellaista niin kuin statusta ja sitten siihen liittyy sellaista kuviteltua valtaa ja muuta. Ja tuntuu hirveän hyvältä ryhtyä toimitusjohtajaksi. Ajattelee, että nyt on saavuttanut jotain. Ja sitten taas jos miettii, että mitä johtaminen merkitsee ja miltä se tuntuu nyt tässä sitten tämän aika monien vuosien jälkeen, niin se ajatus statuksesta ja vallasta on oikeastaan aika taka-alalla. Mun nimi on Salla Ibrahim ja sä kuuntelet Mind is your own business -podcastia, missä mä jututan vähän yrittäjiä ja johtoa heidän omista tarinoista ja kehittymisestä ja ehkä vähän niistä kipukohdista kanssa siellä matkan varrella. Ja toivottavasti tämä toisi sulle inspiraatiota ja mahdollisesti vähän semmoista myös vertaistukea siihen sun oman kasvun matkalle. Ja tänään mulla on vieraana Timo Lappi täällä, kasvuyrittäjä, hallitusammattilainen ja ennen kaikkea äärimmäisen sydämellinen ja mukava tyyppi. Tervetuloa tänne. Kiitos. Kiva olla täällä. Ihan ensimmäiseksi, millä fiiliksellä olet tänään täällä? Kiitos. Me tässä istuskellaan tiistaina aamupäivällä ja tiistait on mun ihan suosikkiaamu ja ne lähtee liikkeelle aamuvarhaisella hölkäten painonnostosalille, jos tehdään tempauksia ja työntöjä. Yes. Sen jälkeen on aina tosi energinen olo koko lopun päivää. Mahtavaa. Paras tapa aloittaa päivä. Kyllä. Ehdottomasti. No mennään tämmöisiin vähän nopeampiin lämmittelykysymyksiin tässä alussa ennen kuin sukelletaan syvään päätyyn. Niin mikä on viimeisin kirja tai elokuva, jota sä voisit suositella meidän kuuntelijoille? Mä luin joku aika takaperin Raija Orasen kirjan Iso, joka kertoo Gösta Serlachiuksesta. Okay. Monet muistaa Gösta Serlachiuksen taidemuseon Mäntästä. Hän eli 1800-1900-luvuilla ja rakensi sitä Mänttää tehdaspaikkakuntana, paperiteollisuutta ja metsäteollisuutta siellä. Ja se on tämmöinen puolifiktiivinen romaani ja vähän sitten elämänkerta. Mutta se, mikä sitten teki mielenkiintoista, oli se, että miten tämmöinen niin kuin historian hahmo heräsi eloon. Ja sitten sellainen tyyppi, jota me jälkikäteen tiedetään lähinnä taidesäätiöistä ja muista, niin näki, että ei se ollut kuitenkaan mitään pelkkää jatkuvasta voitosta voittoon menemistä, vaan sitten matkan varrelle osui muun muassa sotavuosia ja kaikkea muuta, jolloin tuli välillä aika isostikin turpiin ja sitten taas lähdettiin tekemään eteenpäin. Ja se opetti mulle sen, että nämä ympäröivät olosuhteet, jossa me aina aika ajoin toimitaan, vaikuttaa meihin kaikkiin ja ne pitää ottaa huomioon ja se jotenkin toi mieleen myös tämän hetken, missä me nyt eletään, että nyt ei ehkä ole kaikkein helpoimpia vuosia, mutta nyt kerätään oppeja ja sitten hyödynnetään niitä taas sekä nyt että jatkossa. Joo, kiitos suosituksesta. Joku väittää, että ihminen rupeaa keski-ikäinen silloin, kun sitä kiinnostaa elämänkerrat tällä tavalla. Niinkö? Onko tämä tunnustus tässä kohtaa? Kyllä tämä taitaa olla. Okei. No kerro Timo, onko sulla jotain erikoisia taitoja tai harrastuksia? Semmoinen, mitä mä välillä pääsen väläyttelemään, on se, että mä aloitin alakoulussa aikoinaan jostain syystä, mä en oikein tiedä mistä, niin hanurin soittamisen. Wow, mä oikein niin omasta tahdosta halusin hakeutua tunneille ja sitten se järjestettiin ja mä varmaan kävin 4 vuotta tai jotain semmoista sit soittotunneilla. Jos miettii sitten, kun siinä alakoulu rupeaa tulemaan lopulle ja muuta, niin se hanuri ei ehkä ole niin kuin kaikkein kuulein soitin tai katuuskottavin. Mutta se jotenkin osui hyvään vaiheeseen elämässä sillä tapaa, että se meni tuonne jonnekin tosi syvälle kovalevylle motoriseen muistiin ja pystyy edelleen soittelemaan melkein mitä tahansa tällaista suomalaista iskelmää suoraan korvakuulolta. Wow. Ja yleensä tapahtuu joko vappuna tai juhannuksena. Mä voin niin kuvitella tämän tapahtuman vappuna ja juhannuksena. Mahtavaa. Jos tiimissä olisi 5 Timoa, niin millainen se tiimi olisi parhaimmillaan ja mitä sieltä mahdollisesti puuttuisi? Nämä on muuten Salle ihan huiseja nämä sun kysymykset. Me kysytään tämä myös usein rekrytoinnissa. Tämä saa hyviä vastauksia. Onneksi mä sain nämä etukäteen. Mä pääsin vähän miettimään. Jos olisi tiimi, jossa olisi 5 Timoa, niin se mitä siellä tapahtuisi, ne olisi kaikki aika vastuuntuntoisia ja sinänsä työteliäitä, ne pitäisi sovituista määräajoista ja muista vastaavista kiinni. Edelleen, jos siinä
tiimissä olisi 5 Timoa, niin siellä ei huudettaisi tai muuta. Se olisi aika rauhallista se työskentely. Mutta se, mitä siitä tiimistä puuttuisi, siitä ehkä puuttuisi sellaista jonkinlaista positiivista röyhkeyttä. Joskus joku mulle opetti, että maailma kuuluu kehtaajille, että sit pitäisi kehdata tehdä niin kuin ihan oikeastaan mitä tahansa ja niin edespäin, niin tässä ne ehkä kaipaisi vähän kannustusta. Tällainen rauhallinen, vastuuntuntoinen ja kaipaisi jotain semmoista ammattikehtaajaa sinne mukaan. Ammattikehtaaja on hyvä termi. Joo, mä oon oppinut tämän itse asiassa yhdeltä meidän tiimiläiseltä. Hän on ammattikehtaaja. Terveisiä Sailalle. No mikä asia on pitänyt sinua yöllä hereillä viimeksi? Itse asiassa viimeksi on pitänyt hereillä, kun mä oon miettinyt nyt tätä meidän ympärillä olevaa taloustilannetta. Ja toki maailmassa on kaikkea muutakin pahaa, mutta mä ajattelen, että ne on vähän niin kuin mun toimintamahdollisuuden ulkopuolella. Mä en niinkään valvo niiden takia, mutta sitten tämmöinen taloustilanne, joka nyt rupeaa näyttää siltä, että niin kuin omassakin tuttavapiirissä olevat ihmiset rupeaa ottaa hittiä sillä tapaa, että ne on ollut tekemässä asioita, jotka on aikaisemmin kannattanut, mutta nyt rupeaa olemaan tosi tiukkaa. Ja sitten sen näkee, minkälaisiin ikäviin tilanteisiin se voi johtaa. Ja se, mikä mua aina välillä kiinnostaa sitten, kun mä saatan joskus yöllä tätä ajatella, on se, että taloussuhdanteethan on tällaista jonkinlaista joukkopsykologiaa. Että tuossa pari vuotta sitten kesällä me vielä ajateltiin, että meillä menee kaikilla hirveän hyvin ja kaikilla oli varaa kaikkeen, tapahtui kaikkea hauskaa. Ja nyt sinänsä ihan samalla maapallolla me edelleen tässä eletään. Meillä on saman verran aurinkoa ja meillä on saman verran ruokaa ja muuta kuin mitä oli aikaisemmin. Nyt on taas semmoinen yleinen ajatus, että kaikilla menee vähän huonosti tuolla talouden puolella. Ja toivotaan, että saadaan käännettyä tätä taas parempaan suuntaan. Tuo on hyvin sanottu, että se on joukkopsykologiaa ja sepä onkin kysymys, että miten siihen joukkopsykologiaan sitten vaikutetaan, kun se on niin valtava massa, mistä ne ilmiöt syntyy. No mikä on sun paras neuvo tai ohje, minkä sä oot saanut? Yksi semmoinen, joka kolahti aikoinaan, taisin lukea tämän jostain haastattelusta. Tämä oli Risto Siilasmaa, joka tätä ohjetta antoi, ja hän totesi siinä, että kun tekee asioita, ne pitäisi aina tehdä siis töissä, ainoastaan sellaisia juttuja, mitkä olisi valmis lukemaan seuraavan aamun lehdestä. Ja se oli mun mielestä aika viisas neuvo siinä, että vaikka ajattelisi, että joku asia tehdään salassapitosopimuksen alla, niin että se pysyy salassa, tai vaikka ajattelisi, että joku asia on semmoinen, että mulla on tähän sopimuksen tai jonkun muun perusteella oikeus, niin jos edelleen näistä huolimatta se asia on semmoinen, että sitä ei tuntuisi kivalta lukea lehdessä, niin sitten se on ehkä taas aika vahva signaali siitä, että sitä ei kannata tehdä. Ja mä oon koettanut tämmöistä testiä sit soveltaa niissä asioissa, missä mä oon itse mukana. Äärimmäisen hyvä neuvo. Jotenkin toihan tekee konkreettisesti ehkä semmoinen arvojen mukaisten päätösten tekemisen, että jos pystyy niiden kanssa seisomaan päivän lehdessä, niin sitten todennäköisesti se on eettistä ja omien arvojen mukaista tekeminen. Joo. No, sulla on ammatillisesti paljon meriittejä ja oot paljon tehnyt, mutta jos sä sais käyttää ammattinimikkeitä, niin miten sä esittelisit itsesi? Jälleen kerran tosi hyvä kysymys, mitä hirveän harvoin ihmisiltä kysytään. Mä olen Helsingin Töölössä, asustelen, ja mä oon perheen isä. Mulla on 3 poikaa, joista jo nuorimmainen täytti vastikään 18, mikä taas tarkoittaa sitä, että mulla on aika kiehtovat vuodet elämässä tällä hetkellä menossa. Me äsken juteltiin sun kanssa ennen tätä vaikkapa päiväkotiaamuista tai muista, niin tällä hetkellä ei tarvitse tehdä mitään semmoisia. Ne kundit on siinä vaiheessa, että ne on just kivasti aikuistumassa, niitä on mukava seurailla, ne on aika itsenäisiä, mutta ne on kuitenkin vielä aika lähellä. Ja sitten muutenkin kotipuolessa asiat hyvällä tavalla, niin se antaa tosi mukavan tällaisen ikään kuin alustan sitten tehdä erilaisia juttuja elämässään sekä töitten merkeissä että harrastuksia ja muita. Et mä koitan oikein tällä hetkellä päivittäin aktiivisesti miettiä sitä, että just nyt on asiat ihan hirveän hyvin. Se on ihana kuulla. No miten sitten, jos sä katsot vähän taaksepäin, niin mitkä on ollut sun elämässä semmoisia määritteleviä hetkiä, puhutaan niin kuin defining moments, jotka on
tehnyt susta just sen, joka sä oot nyt? Jos sun pitäisi valita vaikka 3 hetkeä elämästä, niin mitkä ovat sellaiset isoimmat käännekohdat? Tämmöiselle triatleetille 3 kohdan miettiminen on hirveän luontevaa tässä. Yes. Jos mä mietin mun tarinaa, niin mä oon perheestä, jossa mun molemmat vanhemmat on lääkäreitä ja sitten niitä on sukupolvia siitä taaksepäin kanssa. Mä oon lähtenyt itse omaan suuntaan sitten puolestaan oikeikseen ja tämä ei oikeastaan ole ollut vielä se defining moment, vaan ensimmäinen defining moment oli semmoinen, että mä olin vajaan vuoden siellä oikeiksessa opiskellut ja sitten mä seuraavana keväänä rupesin puntaroimaan sellaista juttua, että toinen tällainen suosikkivaihtero oli kauppis ja sitten se edelleen kiehtoi siinä vaiheessa ja yksi mä tajusin, että mä voin ihan niin kuin itse päättää sen, että jos mä haluankin ruveta tekemään sitä tässä ohella. Ja se oli mun mielestä isompi defining moment kuin tämä ensimmäisen uran valitseminen, koska se eka oli sellaista tällainen niin kuin aiemman planin toteuttamista, mutta tähän toiseen liittyi taas semmoinen iso vapauden tunne omassa elämässään. Semmoinen, että itse asiassa, että mähän voin ihan itse päättää, mihin suuntaan mä haluan tässä mennä ja miten mä haluan tämän tehdä. Voiko se olla jopa semmoista oman äänen löytämistä ensimmäisen kerran? Tai? Se varmaan oli semmoista ja mä muistan vielä sen paikan oikeastaan, missä mä olin autolla, kun mä ajelin ja yksi se välähti, että hei, tässä on nyt tämä kevät aikaa sinne pääsykokeisiin, että mitäs jos mä jätän 1 tentin väliin ja käytänkin taas sen ajan siihen, että mä lähden lukemaan jotain ihan muuta. Ja se oli semmoinen, joka edelleen välillä tulee aina mieleen hetkenä. Ja tämä oli ehkä ensimmäinen defining moment, oli tämmöinen poikkeaminen siltä etukäteen mietityltä reitiltä ja se on niin kuin vapauden tunne, että se voi tehdä. Ei tarvitse mennä niin kuin ihmistä aina sitten normaalisti saattaisi tehdä. Sitten toinen defining moment sit liittyy siihen, että kun elämä meni sitten eteenpäin, mä sieltä oikeiksesta valmistuin ekana ja sitten sen jälkeen mä menin asianajotoimistoon duuniin ja ajatus oli se, että nyt painetaan lujaa ja sieltä mennään niin pitkälle kuin vaan suinkin voidaan päästä. Ja lujaa painaminen tarkoitti kanssa siihen maailman aikaan ihan ylettömän pitkiä työpäiviä. Mä muistan, me oltiin vaimon kanssa silloin sovittu, että keskiviikkoisin on tällainen perheilta, että mä lupasin tulla jo 8:30 uutisiksi kotiin. Aivan. Muuten siellä toimistolla oltiin iltakymppiin tai jotain muuta. Mutta sitten seuraava defining moment oikeastaan koitti siitä 2 vuotta eteenpäin. Ensimmäinen poika syntyi ja se laittoi miettimään ihan koko niin kuin tällaisen elämän arvoja vähän uudella tavalla. Et jos sitä ennen hereilläoloenergiasta se 90% oli mennyt sinne ammatillisiin asioihin, niin tämä laittoi sitten kohdentaa niitä uudella tavalla. Ja mä muun muassa muokkasin mun vuorokausrytmin uusiksi sillä tapaa, että jos se nuorten juristien tapa tehdä töitä oli se, että oltiin toimistolla pitkät illat, niin mä rupesin herättää sitä aikaisin aamulla. Mä ajattelin, että silloin on hyviä rauhallisia tunteja tehdä rästihommia pois, joka sitten taas mahdollisti mulle sen, että pystyi menee aikaisemmin päivän jälkeen sitten himaan ja sitten taas ole aidosti sitten taas perheen kanssa. Just näin. Ja sen takia mä jälkikäteen tosi hyvilläni siitä, että mulla ei yhtään sellainen tunne, että mä olisin missannut mitään, vaikka mä oon sitten sekä ollut ammatillisesti aktiivinen, että sitten taas ollut myös kotona. Mutta semmoinen, voisi sanoa, terve tasapainottava defining moment elämässä. Joo, kuulostaa siltä. Ja sitten kolmanneksi mä nostasin taas ammatilliselta puolelta sen, kun mä olin sitten ollut Suomen vanhimmassa asianajotoimistossa tekemässä uraa, joka mun omasta mielestä näytti ihan hyvältä ja olisi voinut johtaa eteenpäin ja niin edespäin. Mutta sitten mä sain tiedon tässä niin kuin starttivaiheessa olevasta uudesta yrityksestä, joka etsi sitten co-foundereita lähteä sitä kaupallistamaan ja hyppäsin sieltä Suomen tunnetuimmasta lakitoimistosta ihan alkavaan yritykseen. Ympäriltä riisuttiin sitten kokeneemmat kollegat ja Suomen tunnetuin brändi, pienen konttoritarvikekaupan kokoinen tällainen konttoritarvikevarasto ja mikrotuki ja muut. Ja sitten jäi jäljelle vaan muutama tyyppi ja läppärit ja sitten katsottiin, että mitä siitä lähtee tulemaan. Ja ehkä siinä uudelleen
tuli semmoinen jonkinlainen niin kuin vapauden tunne, että hei, että tästä voi kääntyä eri suuntaan kuin mitä ihmiset yleensä tekee. Ja sitten toisaalta sitten kun se homma kuitenkin tuntui luontevalta vielä vuodenkin jälkeen, sitten tuli tosiaan vahva olo, että sitten pärjää ilman mitään tällaista isompaa taustaorganisaatiota ihan niin kuin itsekseen muutaman yhtiökumppanin kanssa. Eli eka defining moment ajoittu sinne vapauteen, siinä ymmärsi, että voi lähteä tekemään tutkintoa, mistä tykkää toisen ohella. Toinen liittyy tähän niin kuin perheen mukaan tuloon ja sitten kolmas yrittäjäksi lähtemiseen. Mahtavaa. Jotenkin tosi selkeä tarina ja mielestäni sieltä kuului sen niin kuin vapaus ja joku semmoinen, että teen niin kuin musta tuntuu oikealta, että joku semmoinen vähän niin kuin niissä kaikissa 3 kohdissa. Kuuleeko mä oikein? Kyllä se varmaan kuulet. Ja molemmat ehkä kanssa semmoisia, just se vapauden tunnetta, että voi elää sellaista niin kuin oman näköistään elämää, eikä vaan sellaista, mitä ajattelee, että kuuluisi käsikirjoitukseen tyypillisesti. Just näin. No mitä sitten johtaminen sulle tarkoittaa ja onko se merkitys muuttunut tässä vuosien varrella? Ihan alun perin mä muistan, kun mä siellä Fondialla, minne mä menin ekana yrittäjäksi, niin mun ensimmäinen, mä olin ollut tuotantojohtaja, sitten mä olin kehitysjohtaja, sitten mä olin liiketoimintajohtaja. Palkkaan ei koskaan koskettu ja tehtävätkin jatkui melkein samanlaisina. Ja eihän näitä vastaavia johtajatitteleitä ollut missään muissa meidän toimialayrityksissä, että me oltiin ihan itse nämä keksitty. Sitten me päätettiin luopua titteleistä kokonaan ja siinä vaiheessa mä olin ainoa ihminen, jolla sitten firmassa oli titteli, on siirryn toimitusjohtajaksi ja sitten miltä se tuntuu ja miten se on kehittynyt, niin nyt näin niin kuin retrospektista täytyy sanoa, että kyllähän se tuntuu aika magealta alkuvaiheessa. Sitten siihen ajattelee, että siihen liittyy sellaista niin kuin statusta ja sitten siihen liittyy sellaista kuviteltua valtaa ja muuta. Ja tuntuu hirveän hyvältä ryhtyä toimitusjohtajaksi. Ajattelee, että nyt on saavuttanut jotain. Ja sitten taas jos miettii, että mitä johtaminen merkitsee ja miltä se tuntuu nyt tässä sitten tämän aika monien vuosien jälkeen, niin se ajatus statuksesta ja vallasta on oikeastaan aika taka-alalla. Sitten mun mielestä toimitusjohtajan valtakin on osin illuusio. Ei se voi tehdä ihan mitä sitä huvittaa, vaan sen tehtävä on sitten edistää yhtiön etuja. Aika tarkkaan aina miettiä, että mikä olisi nyt yhtiön etujen mukaista. Ei tehdä päätöksiä niin, että nyt minä ajattelen tänään näin tai pidän sinusta tai en ja sen takia päätän näin. Ja nyt mä oon viime aikoina ajatellut yhä enemmän, että johtaminen on palveluammatti ja johtamisessa pitäisi saada toiset ihmiset loistamaan ja silloin johtaja sen sijaan, että se käskisi, niin se kuuntelee ja sitten johtajan pitäisi olla ihan hirveän taitava viestimään ja saamaan asioita sitten perille. Se, että on siirtynyt asiantuntijasta johtajaksi ei ole mitenkään yksinkertaista, kun asiantuntija on tottunut vaikkapa mä juristina alun perin siihen, että päivää voi mitata sillä, että montako laskutettavaa tuntia mä tein tai kuinka monta sivua mä kirjoitin memoa tai sopimustekstiä tai minkälaiset neuvottelut oli, niin sit jos se johtajan päivä onkin sellainen, että se on toimistolla, se lukee asioita, se ehkä vähän kirjoittaa viestejä, sitten se kulkee toimistolle, kohtaa ihmisiä, keskustelee niiden kanssa, niin se on hirveän abstraktia työtä ja sitä on hirveän vaikea päivän jälkeen mitata, että oliko tämä hyvä päivä vai ei. Kyllä, onnistumista on tosi vaikea mitata siinä hommassa toisin kuin asiantuntijahommassa, kyllä. Ja sitten tosi pienet jutut voi sit osoittautua isommiksi. Mä muistan joskus sitten taas Heltti, tämä mun myöhempi yritys, niin sen aika alkuvaiheessa mä olin sitten kanssa toimarina ja sitten meillä oli pikkujoulupäivä ja sitten me käytiin läpi sellaista, että mikä on ollut jokaisen niin kuin vuoden paras hetki. Ja yksi sanoi, että oikeastaan vuoden paras hetki oli yksi aamu, kun hän oli tulossa töihin, painoi ovikelloa. Sitten Timo tuli avaamaan sen oven ja sanoi, että hyvää huomenta, tervetuloa töihin, haluaisitko kahvia? Ja kävin hakemassa kahvia. Ja se asia, mikä oli mulle vaan sellainen pieni aamun piristys, niin muuttui jollekin toiselle vuoden tärkeimmäksi hetkeksi.
Miten sä oot sitten, mä kuulen jotenkin, että prioriteettienkin pitää muuttua siinä matkalla, niin tietenkin asiantuntijasta johtajaksi ja palvelevaksi johtajaksi, niin miten sä oot sitten priorisoinut jotenkin sun ajankäyttöä ja onnistunut ottamaan aikaa sille, että sä avaat työntekijöille ovea ja tarjoat heille kahvia tyyppisesti? Mä oon vaihtelevasti onnistunut siinä. Ja mä ajattelen, että sitten kanssa tällaisessa roolissa, missä on itse ollut, jos on lähtenyt starttivaiheen yritykseen ja sitten on lähtenyt kasvattamaan sitä eteenpäin, niin alkuvaiheessa rooli on olla yrittäjänä. Ja yrittäjän rooli on semmoinen, mikä on sullekin varmaan hyvin tuttu. Kyllä. Sitten taas Laavun alkuajoilta ehkä edelleenkin, niin siihen liittyy se, että koko ajan on vähän roodaamassa tavaroita paikasta ja välillä vaihdetaan lamppuja kattoon ja välillä käydään kaupassa hakemassa maitoa ja sitten välillä taas puolestaan kytketään tietokoneita yhteen. Et siinä on hyvin paljon kaikkea erilaista tekemistä. Ja sitten toki kirjoitetaan tarjouksia, käydään myymässä asiakkaille ja tuotetaan palveluita itse ja lähetetään laskut sen jälkeen. Se on kokonaisvaltaista. Mutta sitten taas kun yritys kasvaa, niin sitten pitäisi pystyä kasvamaan yrittäjästä johtajaksi, joka tarkoittaa sitä, että vapauttaa aikaa näistä äsken mainituista erilaisista jutuista, jotka on edelleen tärkeitä, mutta jotka pitäisi pystyä järjestämään sillä tavalla, että ne jakautuisi muillekin. Ja sitten se vapautunut aika, niin se pitäisi pystyä sitten käyttämään muiden ihmisten kanssa. Ja tämä on semmoinen oma pyrkimys, missä sitten välillä onnistuu paremmin, välillä huonommin. Kyllä mulla edelleenkin sitten taustalla jossain asuu semmoinen asiantuntija, joka miettii päivän jälkeen, että mitä mä sain tänään aikaan, että mitkä oli niin kuin konkreettiset asiat. Kyllä, aika ymmärrettävää, että tuossa varmaan tapahtuu myös semmoista vaihtelua ja vähän niin kuin aaltoliikettä. Ihana inhimillistä kuulla, että sinullakin on näin tapahtunut ja käynyt. No miten sitten sä oot vielä asiantuntijasta johtajaksi, mutta sitten vielä toimitusjohtajasta hallituksen puheenjohtajaksi kasvanut tässä yritysten kasvun mukana, niin kerro vähän siitä siirrosta ja matkasta. Joo, mulla on sieltä Fondialta aikoinaan sitten toimitusjohtajan rooli takana, minkä jälkeen sitten Heltissä toimin toimitusjohtajana firman vähän reilut 10 ekaa vuotta. Ja nyt tässä eletään mielenkiintoista vaihetta tässä loppusyksystä, kun luovutin toimarin vastuut elokuun alusta eteenpäin. Ja sitten samassa yhteydessä siirryin sitten hallituksen puheenjohtajaksi Heltissä, vaan sitten hallituksen puheenjohtajana myös 3 muussa firmassa, eli se on sinänsä niin kuin tuttu toimenkuva ollut jo aikaisemmin. Ja semmoinen mielikuva, mitä mä oon käyttänyt tällaiseen hallituksen puheenjohtajan rooliin, mä ehkä pääsin tätä eniten harjoittamaan nyt tuossa 1,5 vuotta sitten, kun mä aloitin puheenjohtajana firmassa, missä on mua sellainen about 10 vuotta nuorempi toimari, perustajataustainen kanssa, energinen tyyppi, ja silloin mä tein sellaisen mielikuvan itselleni, että hän on ikään kuin se urheilija, joka on siellä kentällä, ja sitten mun tehtävänä olla valmentaja taas puolestaan, ja mun tehtävä on saada hänet loistamaan mahdollisimman hyvällä tavalla, ja sitten taas puolestaan hyvä valmentaja on sellainen, että se haluukin pysyä vähän siellä taustalla, sillä ei mitään halua olla siellä parrasvaloissa taas jollain tapaa kilpailemaan sitten huomiosta tai suosiosta tai muusta, ja tämän takia mä oon ajatellut, että hallituksen puheenjohtajalla on tosi tärkeä rooli ja jälleen kerran sen sijaan, että siinä miettisi, että se on jonkinlainen statusrooli tai valtarooli, niin mä uskon, että hyvä hallituksen puheenjohtaja on ennen kaikkea sitten tämän toimitusjohtajan tärkein tuki ja se jälleen kerran se enemmän kyselee ja kuuntelee kuin sitten kertoo tai käskee tai puhuu. Kyllä, mahtava analogia jotenkin tuohon urheiluvalmennukseen. No entä sitten, jos sä mietit sun matkaa johtajaksi kasvusta, niin mitkä ovat sellaiset isoimmat kipukohdat siellä tai haasteet, mitä sä muistat? Mähän on luonteeltani optimisti. Mä yleensä uskon, että asiat menee hyvin ja sitten mä luulen, että johtajana mun niin kuin hyvä puoli on semmoinen, että mä
mä uskon, että mä luotan ihmisiin tosi paljon, että mä haluan antaa tosi paljon vastuuta. Mä koen hirveän vähän sitten tarvetta taas kontrolloida asioita. Ja sitten varmaan sen kääntöpuoli on sitten taas puolestaan se, että välillä ihmisillä voi olla saan tunne, että he kaipaisivat enemmänkin tukea tai rakennetta tai muuta. Et mulla on varsinkin esimerkiksi Heltin alkuvaiheessa ajatus oli vähän semmoinen, että me kerrotaan nyt tässä yhteinen tavoite teille, että me halutaan, että Suomessa on 500 000 onnellisempaa ihmistä ja kaikki tietää tavoitteen, niin jokainen tekee sitä niin omalla tavallaan ja ei tässä tarvitse sen kummemmin tätä hommaa organisoida, että luotetaan kaikkiin. Itseohjautuvuuden ideaali jotenkin. Joo, ja se ajettiin kyllä aika pitkälle se itseohjautuvuus ja sitten minulla on lähdetty tekemään rakenteita. Mutta ehkä sitten taas sellaisia kipukohtia on ollut se, että sit jos ajatus on se, että luottaa ihmisiin, haluaa antaa tosi paljon vastuuta, ei näe hirveän tärkeästi lähteä kontrolloimaan asioita, niin aina sitten silloin tällöin joutuu pettymään kanssa. Ja osa sellaisia, että joku homma on mennyt pieleen, vaikka ollaan yritetty parasta, mutta ehkä taas eniten taas pettymyksiä ollut sillä tapaa, että jos näkee, että joku ihminen ei sitten ihan toiminutkaan silleen niin kuin oli itse ajatellut ja ehkä jopa vähän pyöristi omaksi hyväkseen jotain juttua sen sijaan, että pyöristeltäisiin firman hyväksi, niin ne on ollut sellaisia, missä on sitten pitänyt myös miettiä välillä asioita ja vähän niin kuin pohdiskella sellaisia niin kuin kyynistymisen tunteita tai sitä, että niihin ei saa lähteä ja miettiä, että silloin taas niin kuin parempi tapa on sitten lähteä luomaan jonkinlaisia rakenteita. Ei nyt ehkä ihan niin pitkälle, mitä sanotaan, että luottamus, hyvä, kontrolli parempi, mutta jotain vähän siihen suuntaan. Niin joku tasapaino ehkä sieltä on matkan varrella löytynyt. Joo. No, mitkä on sellaisia asioita, jos toi on semmoinen niin selkeä oppi, minkä sä oot löytänyt, niin mikä on semmoinen, minkä kanssa edelleen vähän painit? Tämä on Timolle edelleen vaikeaa kaikkien näiden vuosien jälkeen. Nyt kun mä oon katsonut näitä yhtiöitä, missä mä oon ollut mukana, sitten kaikkein eniten ehkä se sitten Fondia ja Heltti, joissa mä oon molemmissa ollut toimarina ja sitten ollut molemmissa ihan starttivaiheesta alkaen ja ollut mukana vaikuttamassa siihen kulttuuriin, niin mua kiehtoo tällä hetkellä tosi paljon ajatus siitä, että on olemassa tällaisia high care-kulttuureita, missä kaikilla on hyvä olla ja ne on tosi hyviä inhimillisiä työpaikkoja. Sitten on olemassa tässä niin kuin high performance-kulttuureita, jossa kaikki haluaa voittaa ja halutaan kasvaa ja tehdä tulosta ja sitten niissä ehkä voidaan välillä vähän kyynärpäitäkin käyttämällä edetä ja niissä on enemmän tällaisia yksilösuorituksia. Ja sitten on olemassa myös sellaisia kulttuureita, mitkä on näitä molempia samaan aikaan. Että ne voi olla sekä high care, että niissä tehdään tiiminä töitä ja niin kuin pidetään huolta hyvinvoinnista, mutta myös on sellainen iso voittamisen tahto. Ja semmoinen mun tämän hetken havainto ja niin kuin pohde on semmoinen, että mä koen, että ne yhtiöt, mitä mä oon ollut mukana luomassa, ne on vahvempia siellä high care puolella kuin siellä high performance puolella. Ja sitten niin kuin kaikki kliseet aina sanoo, että kulttuurit syö strategioita aamupalaksi, niin kulttuureiden muuttaminen ei ole helppoa, mutta nyt mulla on piirustuspöydällä pohde siitä, että miten tällaista niin kuin high performance ajattelua saadaan alleviivattua vähän enemmän high care kulttuureissa. Miltä tämä sun mielestä kuulostaa? No se kuulostaa hyvinkin tutulta pohdinnalta ja mä oon ehdottomasti sitä mieltä, että ne pystyy yhdistämään, mutta tunnistan myös niin kuin tasapainoilun vaikeuden siinä, että miten löytää semmoisen täydellisen tasapainoilun high carein ja high performancein välillä. Joskin uskon, että se high performance usein myös tulee sitä kautta, että ihmiset voi hyvin, silloin on myös helpompi suoriutua. Kyllä. Mutta joo, tärkeää pohdintaa ja tästä pitää saada sitten, kun sä pääset pidemmälle sun pohdinnoissa, niin kuulen mielelläni. Mä lupaan kertoa, jos mä pääsen. Joo, secret sauce. Hyvä. No miten sitten johtaminen on jatkuvaa myös semmoista oman epätäydellisyyden sietämistä ja jotenkin kuvasitkin tuossa, että on niin kuin tullut myös vasten sitä niin kuin, että oli joku ajatus, ideaali vaikka itseohjautuvuudesta, mutta sitten se ei toiminutkaan. Niin miten sä itse siedät omaa epätäydellisyyttä? Tietysti tämä onkin jännä teema ja välillä mulla on vähän semmoinen skitsofreeninen olo ollut kanssa ammatillisesti. Jos miettii, mun tausta
asiantuntijajuristin. Kun mä olin mun ekassa asianajotoimistossa työpaikassa, niin illalla kun mä luin kirjaa, mä muistan mun teki mieli ottaa punakynä käteen ja korjata, jos mä huomasin, että siellä oli pilkku ennen välilyönti tai muuta, koska juristit halusi hioa ihan täydellisiä dokumentteja ja se oli todella pikkutarkkaa puuhaa. Ja sitten jos taas ajattelee tällaista kasvuyrittäjän kautta yritysjohtajan ammattia, niin pitäisi pystyä maalaa aika paljon isommalla pensselillä ja sitten niin kuin ajatellaan, että okei, että 80% hyvä on riittävästi, että jos sen haluaa sieltä 80-100, niin pitää vielä käyttää 80% lisää kustannuksia ja se ei ole järkevää. Ja sitä aina välillä pitää niin kuin oikein aktiivisesti miettiä, että kumpaa vaihdetta tässä nyt käytetään. Pitäisi tässä mennä siellä juristivaihteella vai pitäisi tässä mennä sillä yrittäjävaihteella. Kumpi on sulle muuten tyypillisempää, kun sulla on lakitausta ja se pedanttius varmaan siellä tulee vähän niin kuin, en verenperintönä, mutta ammatillisen koulutuksen myöten, vai sitten yrittäjyys on vähän niin kuin päinvastoin, niin kumpi on sulle tyypillisempää? Kyllä se mulle nykyisin tyypillisen on koko ajan liukunut enemmän sinne tällaiselle isommalla penssillä maalaavan yrittäjän puolelle. Ja nykyisin niin kuin edelleen sit töissäni luen vaikka erilaisia esimerkiksi salassapitosopimuksia tai muita, niin mun mielestä sellainen 80-90% hyvä on ihan riittävä tänä päivänä. Että nyt mä en enää jaksa sitä punakynää ihan niin helposti ottaa esille kuin mitä joskus aikaisemmin. Ja aina miettii enemmän tosiaan tällaista niin kuin panostuotossuhdetta, että kuinka paljon tähän kannattaa käyttää aikaa, minkä hyödyn tällä voisi saada. Just näin. No, jos sä mietit omaa henkilökohtaista kasvua, niin mitkä ovat sellaisia isoimpia oivalluksia, mitä sä oot saanut itsestäsi matkan varrella? Mun mielestä ehkä isoin oivallus on tämmöinen kyky toimii epätäydessä ympäristössä tai sitten asenneongelmia kohtaan. Ja aina välistä, yleensä jokaisesta kirjasta ottaa jotain mukaansa. Alussa juteltiin siitä, josta Serlakkiukset kertovasta kirjasta. Mutta sitten toinen oppi, jonka mä ammensin, oli Olli-Pekka Kallasvuon kirja, Kun puhelin soi öisin. Ja se juttu, jonka mä sieltä muistan, on se, että hän kuvasi siinä, että miltä tuntuu olla Nokian toimitusjohtaja. Ja sitten hän kuvasi, että miten tämmöinen iso organisaatio toimii. Se toimii sillä tapaa, että jos tapahtuu jotain hyviä asioita, jotain hyviä uutisia, niin ei niitä oikeastaan niin kuin raportoida eteenpäin, koska asiat meni vaan niin kuin oltiin suunniteltukin. Sitten jos on jotain pieniä huonoja uutisia, niin niitäkään ei raportoida eteenpäin, koska se organisaatio, se hilloo niitä ja se yrittää tehdä niistä hyviä uutisia. Ja sitten kun tästä Toimarin tutkasta on seuloutunut pois ne hyvät uutiset ja pienet huonot uutiset, niin ainoat asiat, mitä sinne Kallasvuon toimistoon vietiin, oli isoja huonoja uutisia. Ja silloin se johtaa siihen, että tällainen maailmankuva tai sellainen kuva siitä tilanteesta voi vääristyä tosi nopeasti. Ja silloin, jos ajattelee taas puolestaan sitten niin kuin omassa tehtäväkentässään, että miten mä oon tuonut tämän itselleni, niin mä aina muistutan itseäni, että hei Timo, että sun työtehtävä on ratkoa ongelmia. Ja sitten sen takia niitä ongelmia sitten tulee sun pöydälle. Ja jokaista ongelmaa kohden on sitten olemassa 10 tai 100 positiivista asiaa, mutta sä et ole vaan kuullut niistä. Ja tämä on mun mielestä semmoinen, missä aina väliin pitää buutata oma ajattelu siinä, ettei rupea miettimään sitä, että hitsi, että aamusta iltaan pelkkiä ongelmia aina, että missä ne kaikki voittojen juhlimiset ja muut on. Niitäkin juhlitaan, mutta se tapahtuu jossain toisaalla. Se on äärimmäisen hyvä pointti ja varmaan moni johtaja tunnistaa sen, että se voi olla väliin vähän epäkiitollista, että sitä kiitosta ja positiivista kommenttia se ei tule sulle asti välttämättä johtajana, mutta sitten taas toisaalta ne ongelmat se on se leipätyö ratkoa niitä ongelmia, niin sitten hyvin sanoit, että se voi vääristää sen koko maailmankuvan tai jopa niin kuin minäkuvan itsestä, että olenko nyt jotenkin riittävän hyvä tai onnistunut työssäni. Tämä on tästä Hesarissa kirjoitti Morten Mikkos varmaan kuukausi takaperin kolumnin otsikolla, että toimitusjohtaja elää kiitosten tyhjiössä. Siinä lukusuositus kanssa kaikille varmaan googlaamalla löytyy. Se sanotti tosi hyvin tätä tilannetta. Jep, samaa mieltä. Ja itse asiassa ajatellut kanssa, että kaikkien ihmisten kanssa, joiden kanssa tekee duunia, nyt ehkä kanssa etupäässä mä ajattelen vaikka näitä toimitusjohtajia,
niissä firmoissa, missä mä oon puhiksena, niin joo, jotta asiat kehittyy, niin tarvitaan välillä kriittistä keskustelua ja sitten ajatusten vaihtoja, haastamista ja muuta, mutta ihan jokainen meistä ihmistä kaipaa välillä myös kiitosta, positiivista palautetta ja muuta, ja sehän ei maksa yhtään mitään. Se on tämmöinen tosi tehokas keino parantaa sitten performanssia yrityksessä ja ihmisillä. Kyllä, ja kuinka tärkeä rooli hallituksen puheenjohtajalla Joo. siinä kohtaa on nimenomaan toimitusjohtajien suuntaan. Mutta jotenkin jää kiinnostamaan vielä tästä, että kun sä puhut siitä high care, high performance, niin miten sä pyrit nyt hallituksen puheenjohtajana tasapainoilemaan näiden kahden välillä sun omassa johtamisessa toimitusjohtajien suuntaan? Itse asiassa mun mielestä mä oon tällä hetkellä tosi etuoikeutetussa asemassa siinä, että toimitusjohtajina on tyypillisesti semmoisia tyyppejä, joilla se high performance on jollain tapaa kova koodattuna suoraan niiden emolevylle. Sillä tapaa, että sitä ei oikeastaan tarvitse paljonkaan lähteä mitenkään korostamaan. Että ehkä se niin kuin high care on se, mitä siinä tarvitaan enemmän. Siis mä voisin taas kuvitella, että ehkä mulle voi jopa sopia paremmin taas tämmöinen rooli, jossa on niitä high performance-tyyppejä, joiden kanssa mä teen töitä, että se tulee ikään kuin annettuna ja sitten mun tehtävä olisi taas sit tuoda sitä high carea, jossa mä oon varmaan ollut ihan kohtuullisen hyvä, jos ne mun kehityskohdat taas on ollut siellä high performancein puolella. Just näin. Eli onko se enemmän rekrytointikysymys, että valitsee high performance ihmisiä ja sitten sä tuotat sitä omaa vahvuuttasi siellä high care puolella, niin siitä tulee täydellinen kombo. Ehkä se voisi näin mennä. No palataan tähän vielä myöhemmin, kun pohdinnat edistyvät. Mutta mulla on pari kysymystä vielä. Mä itse uskon vahvasti, että johtaminen ei ole yksin pärjäämistä, vaan se on yhteistyötä. Niin ketkä on ollut sun tärkeimmät matkakumppanit sun matkan varrella? Kehen sä oot nojautunut? Mä nostasin tässä yhden ylitse muiden. Ja mulla on tällainen salainen epäreilu kilpailuetu, joka saattaa sullekin olla tuttu. Ja Helttiä kun perustettiin, niin tietyllä tapaa voisi sanoa, että sama idea syntyi samaan aikaan sekä mulle että mun vaimolle Tanjalle. Ja me tultiin siihen tulokseen, että Tanja on sitten työterveyspsykologina tunsi toimialaa ja sitten taas mä tiesin kasvuyritysten rakentamisesta, että tämä voisi olla sitten ehkä yhteinenkin hanke. Ja tuntui pelottavat lähteä rakentamaan yhtiötä yhdessä puolisonsa kanssa. Ja onhan tässä vuosien varrella varmaan yhden käden sormilla laskettavasti olevia tilanteita ollutkin, missä olisit katsonut, että olisitko sanonut tuolla tapaa työkaverillesi tai muuta. Voi samaistua. Mutta sitten täytyy sanoa, että valtaosin ollut huisin niin kuin positiivisella tavalla mielenkiintoinen kokemus. Ja sitten taas semmoinen niin kuin ykköstuki tässä hankkeessa on sitten taas ollut juttelut Tanjan kanssa. Ja nyt ollaan niin kuin samassa hankkeessa NDAn alla, mikä taas meinaa sitä, että on voinut niin kuin firman asioista puhua tosi syvälliselläkin tasolla. Toki sitten taas yksittäisten ihmisten asioista ei, että ne pidetään yksityisinä. Mutta sitten taas ihan sellaiset jotkut perjantai-illan keskustelut punaviinilasin äärellä siinä, että jostain firmaan liittyvistä asioista on voinut olla tosi tärkeitä. Ja sitten sellaisia, missä on moni asia sitten yksi välähtänyt ja asettunut paikoilleen. Just näin. Vaimo ja co-founder samassa kyllä. paketissa. No. Ja sitten täytyy samaan hengenvetoon sanoa, että toki tällaisessa tilanteessa olisi tärkeää miettiä, että on muutakin keskusteltavaa kuin se yritys. Että aina silloin tällöin on reissuja tai muita, missä vaan sovitaan, että sitä H:lla alkavan yrityksen nimeä ei mainita ääneen. Tähänkin voin vahvasti samaistua, että se vaatii semmoista tietoista rajanvetoa myös. Ainoastaan eri kirjain. niin, just näin. Okei, jos sä haluaisit välittää yhden viestin meidän kuuntelijoille, siellä on paljon johtoa muita yrittäjiä, niin mikä se viesti olisi Timo Lapilta? Se olisi semmoinen, että kannattaa olla rohkea ja sitten välillä uskaltaa hypätä tai vaihtaa suuntaa. Ja mä tässä mietin, että mä oon nyt 3 kertaa tehnyt sen, että mä oon luopunut sellaista turvallisesta kuukausipalkasta ja työtehtävästä ekan kerran sieltä
asianajotoimistosta ja sitten tokan kerran taas sieltä Fondialta, kun mä lähdin Helttiin ja nyt 3. kerran taas Heltissä, kun mä lopetin toimitusjohtajana. Ja se on ollut joka kerta pelottavaa. Sitten pitää ihan niin kuin lähtien siitä, että okei, että mistä mä kerään rahat elämiseen ja niin edespäin. Mutta sitten taas joka kerta se on sitten vienyt mua eteenpäin. Ja mä uskon, että silloin kun vähän pelottaa, niin yleensä tapahtuu hyviä asioita. Tämä on hyvä päättää. Silloin kun pelottaa, niin yleensä tapahtuu hyviä asioita. Hypätkää rohkeasti. Kyllä. Kiitos tuhannesti, Timo. Kiitoksia, Salla.